Joni Kalto, maanantaina lähtö Intiaan. Joo. Millä fiiliksillä? Ihan hyvin fiiliksillä, kiitos. On tässä nyt jo lomaa sen verran vietettykin, että on ollut ehkä pisin loma viimeiseen 10 vuoteen ja ollut ihan paikallaan. Nyt lähdetään taas uuden linnolla sit uuteen maahan ja uusiin kokemuksiin. Nyt kaiken näköistä odotettavissa ja toivottavasti tulee hieno kokemus. Niin tosiaan, Tanskan jälkeen Intia. Miten päädyit tähän vaihtoehtoon? Se oli tossa niinku tapetilla ollut jo muutaman vuoden, että ne on tosiaan tämän joukkoon halunnut mut jo muutaman vuoden ja koittanut ostaa. Ja sit tietysti, no Eisper ei päästänyt mua sit silloin aikoinaan. Ja nyt kun sit sopimus loppus, niin rupesin sit miettimään erilaisia vaihtoehtoja. Tietysti oli muitakin vaihtoehtoja, mutta ottaen kaikki huomioon omat perheasiat ja tulevaisuus ja omat mielenkiinnot sun muut, niin tää oli ehkä nyt sit niinku hyvä vaihtoehto tällä hetkellä. Tosiaan pitkä loma Suomessa. Sut on nähty lähes jokaisen Interin kotiottelussa tällä kaudella. Miltä Veikkausliiga nyt muutaman vuoden tauon jälkeen, kun oot päässyt vähän enempi matseja katsoa paikan päälle, niin ollaanko menty eteenpäin? Onhan tänne aina mukava tulla. On tässä nyt käyty tietysti, aina kun on ollut lomaa, niin päässyt katsomaan näitä pelejä yleensä ehkä se yhden matsin, mutta nyt on päässyt muutaman katsomaan. On ollut kyllä siisti nähdä, että missä kunnossa Interi on tällä hetkellä. Ja tuntuu, että tässä seurassa on tehty todella hyvää ja niin kuin pitkäjänteistä työtä. Et tässä ollaan nyt useampi vuosi oltu hyvillä sijoituksilla. Kyllä mun mielestä tosi vaikea sanoa niin kuin ehkä siitä, onko menty eteenpäin tai ei. Et tietysti kun itse ei ole kentällä, niin se on ehkä vähän vaikea silleen niin kuin täältä ulkopuolisesti sanoa. Mutta kyllä mä luulen, että tietysti joka vuosi aina otetaan askeli eteenpäin. Se on mun mielestä hyvä. Sitten vaan kun kerkeen. Joo, meidän Furu ei ilmeisesti ole tulos, eli katsotaan, mitä me saadaan tänne. Joku oikea pelaaja vai? Niin, joku oikea pelaaja. Joni ei ole oikea. Joku jota oikeasti pelaaja. Niin. Mites muuten nyt niinku jatko-osalta, koska me nähdään sut takaisin Interpainissa? Se jää nähtäväksi. Meillä on 2 vuoden sopimus tietysti Intiaan ja niin, tosi vaikea sanoa, että noista tietysti näistä maista ei koskaan tiedä mitä tulee tapahtumaan, mutta kyllä mulla itsellä on semmonen suunnitelma ja jos mut ikinä tänne huolitaan joku päivä takaisin, niin totta kai mun iso unelma olisi päättää mun ura Interissä. Tämä on kuitenkin se, mistä kaikki on lähtöisin. Pakko sanoa, että on kyllä tosi kiitollinen siitä, että mitä Inter on mun eteen tehnyt. Ja kyllä mä haluaisin jossain vaiheessa, tietysti on tässä urani varrella vielä koittanut mahdollisimman hyvin auttaa, käydä peleissä muutenkin auttaa vähän joukkuetta ja seuraa, niin haluaisin vielä sit antaa kuitenkin oman panokseni sit vielä tulevaisuudessa. Ja kesällä treenasit Interin mukana, niin minkälainen meno treeneissä? Joo, tosi hyvä meno. Oli kyllä kiitos siitä, että tietysti ensinnäkin valmentaja Joselle. Kiitos, että sain treenata mukaan. Sai vähän pidetty kuntoa yllä ja pakko sanoa, että kyllä hiukan tuli haikea fiilis, kun pääsi pitkästä aikaa koppiin käymään, että siellä on sieltä tosi paljon hyvin muistoja ja joo, ei siinä auta, se on vaikka se tuntuu kuin haikealta ja haluaisi tulla kotiin, mutta et tietysti sit kun saa tämmöisiä erilaisia mahdollisuuksia pelata muualla ja toteuttaa omia muita unelmia vielä, niin sit täytyy ehkä ne nyt koittaa
viedä niin sanotusti loppuun saakka ja tota, sit tulla sit sen jälkeen sit kotiin joskus. Kuka joutui lähteä kopista sun paikalta, kun sä menit Suomen paikalta? No, itse asiassa en muista, ketä siinä paikalla mahtoi olla, mutta tota, kyllä mä sen verran koitin kunnioittaa tähän näitä nykyrosterin jätkiä, et en lähtenyt hirveästi kukkoilemaan niin kuin tämmöisenä vierailevana tähtenä. Et kyllä mä menin ihan sinne, minne Sepi laittoi sen paikan. Hyvä, kiitos Joni. Ei muuta kuin tsemppi Intian valloitukseen ja toivottavasti me nähdään sut myös takaisin huuhkajapaidassa mahdollisimman pikaisesti. Toivottavasti. Tämäkin toivon. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Martti Haukiainen tulee meillä haastatteluun.